Meikäläinen, ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me showcaseataan meikäläisen 1.1K-päkki ja linkki päkkiin löytyy tosiaan kuvauksesta heti sen jälkeen, kun me saadaan 22.3 likeä tälle videolle. Ja me tehdään 1v1 showcase tästä päkistä just Juhon kanssa, jolloin hienompi skin niin kuin mulla. Siinä lukee JJJ tuolla takana ja mun lukee täällä etsi. Mut joo, me nähdään jossain seuraavassa videossa. Ja tää on vaan periaatteessa musiikkia 1v1:stä nytten seuraavat minuutin. Ja se olisi sitten heippa ja nallekarkkeja. Muistakaa syödä paljon. Motherfucking drop. The countdown has just begun. Are you ready? Let's go, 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 go. Now we're back from the dead. We're back from the dead. Hell yeah.